No, en mä ketjä. Siinä on kaikki niin kivaa. Ja, no, nyt pääsee pelaamaan vähän erilaisilla alustalla, mitä on tottunut pelaamaan. Ja, niin, en mä tiedä. Kiva viettää kavereitten kanssa aikaa muutenkin. Kiva olla kavereitten kanssa. Ja sitten kun on just vähän omia haasteita alustassa. Ja, niin, joo. No ainakin, että niinkö on erilaista pelata kuin niinkö ihan salilla ja niinkö, ja erilaiset selittää, se on vaan tosi kiva pelata. Hyvät riiksit. Sieltä saa hienpintaa ihan hyvin. Hauskaa kesälajia kyllä. Ja kyllä se varmaan, kun kuitenkin pelataan asfaltilla, on se vähän erilaista kuin tuolla matolla tai parketilla, missä nyt pelataan tänne. Uusia vastustajia ja vähän uusia naamoja täällä, niin hauska päästä pelaamaan vähän erilaisten poikien kanssa.